Se on Tomppa tältä Tomppan Tumppikarakelta. Ja nyt olisi vähän uuden kaluston esittelyä ensi kauteen. Eli tässä nyt olisi käsittääkseni Terhi 415R 20 Evinruudella, joka on viritetty kaasarilla 25. Ja noin 300 kilsaa vedetty traileri. Tämmönen tuli hommattua, kun kalastusta tykkään harrastaa, niin tämmönen tuli. Ja tähän olisi tarkoitus tää etupenkki, niin tän tilalla tää heittoalusta ja toi surkia vakio pulpetti vaihtaa kunnon pulpettiin, mihin saadaan kaikuluotaimet ja saadaan karttajärjestelmät ja sit ehkä kenties radioit ja muutama kaiuti, että kalassa viihtyy pidempään. Ja tankki on nyt 20-litrainen vanha peltikanisteri. Se pitää vaihtaa muoviseen 24. Akut pitää laittaa, kun moottorissa on laturijärjestelmä valmiina, niin kaikki laittaa kuntoon. Ja tarkakaarta laittaa ja laittaa sitten toi valot sinne ja sitten uistelutelineitä, vapatelineitä. Mutta laitetaan kommenttiin, mitä pidit tästä ja että pitäisikö mun ensi kesänä kuvata kalareissuja tällä. Ja teenkö mä näistä muutoksista jonkin sortin videon. Pistä kommenttia alle ja se oli Tomppa täällä ja se on kuulkaa morjes.